tämäkin porukka kaatuu aina. Tää meni lukkoon. Tääkin on lukossa. Täältäkään ei pääse. No sulla on sun takia täällä jumissa. Meidän ryhmä seurasi teitä tänne. Mua pelottaa. Pelotus, meillä ei ole aikaa tollaseen. Mitä ei näin tänne ikuisesti? Miten kaikki aikuiset joutuu tänne? Ovet aukee. Ei ole yhtäkään vihitelän tekijää. Ja aika loppuu ihan just. Vaihe 1. Alkakoon!